No niin, Jumalan rauhaa ja tervetuloa kaikki tähän tilaisuuteen, jonka aiheena on Israel, Jumalan kansa. Mulla tässä nyt tuli vielä viime hetkellä niin paljon kaikkia asiaa, että muistankohan mä näitä kaikkia tässä esittää. Mutta tämä on tärkeä alkuun tässä rukoillaan ja toivotetaan meidän vieraat tervetulleeksi. Meillä on vieraana Juhana Rolampi, evankelista, ja Niko Ylä-Soininmäki. Tervetuloa. Kiitos. Joo, rukoillaan ensin tähän ja sitten otetaan vähän asioita. Tässä tuli vielä yksi rukousaihe justiin tuossa. Irene ei pääse tähän tilaisuuteen, mutta lähetti rukousaihe, että kolme jotain pullistumaan päässä, että Herra koskettaisi. Kiitos Jeesus, että saan sun nimessä olla tänään koolla tässä. Kiitos Herra, että sä oot luvannut olla seurakuntas keskellä Jeesus. Ja kiitos, että sä oot tänään täällä meidän keskellä Jeesus. Ja kiitos Herra, että me saadaan heti tuottaa Irenen rukousaihe sun eteen Jeesus. Ja saadaan pyytää, että sä koskettaisit Irenea Jeesus ja parantaisit parantavalla kädellä Herra ja parannat nuo pullistumat tuolta päästä Jeesuksen nimessä. Tätä pyydetään Herra. Kiitos Jeesus, että saadaan myös pyytää, että sä oot Pyhän Henkesi kautta täällä meidän keskellä tänä iltana Herra. Kiitos, että vaikutat, siunaat Juhan puheen ja siunaat Tuomaksen laulut ja kaikki mitä tässä esille tuodaan Herra. Ja kiitos, että siunaat kuulijat myös täällä ja kiitos, että jokainen saa lähteä sun henkes koskettamana täältä pois. Sitten kun tämä tilaisuus päättyy. Kiitos Jeesus, että saa jättää sun hyvin käsiin tämä tilaisuus ja luottaa, että sä johdatat meitä täällä ja oot täällä meidän kanssamme. Aamen. No joo, vieraista Juha kertoo itsestään vähän enemmän, mutta Nikosta pikkusen. Me ollaan joskus jaettu tämmöisiä, osa on jakanut tämmöisiä Jumala herätti kuolleista, tämmöisiä lappuja, missä kerrotaan, kuinka eräs henkilö, joka on Niko, joka on täällä paikalla, niin vauvana käytännössä irrotettiin jo letkuista ja todettiin käytännössä kuolleeksi, mutta Jumala kosketti ja vielä armahti ja herätti ja Niko on täällä todistumassa myös tästä ja saatte kysellä Nikolta varmasti siitä, jos haluatte kysellä lisää, niin elävä todiste täällä paikan päällä. Joo, tarkoitus olisi jättää mahdollisimman paljon Juhalle aikaa. Juhalla on tiukka esitys tuossa. Raamattua käy tosi paljon läpi ja tähän Israel-aiheeseen liittyen. Mulla on vähän tämmönen ollut itsellä miettinyt sitä, kun tuolla kans tällä hetkellä Israelissa tapahtuu monenlaista ja seurakunnissa tapahtuu monenlaista ja miettinyt sitä, että miten apostolit ja miten Jeesus suhtautui tuohon niin kuin etniseen Israelin kansaan. Ja mä ajattelin, että eihän Uudessa testamentissa oikeastaan niin ollut semmoista, niin kuin apostolit ei antanut esimerkkiä siitä, että miten Israelia siunataan, mutta kyllä mä sieltä löysin. Ja mä sitä vähän tässä luen, että millä tavalla Pietari siunasi kansaa. Se oli ehkä vähän eri tavalla kuin ajateltiin. Ja sitten toisaalta niin Jumala oikeastaan sitä nosti vielä, että Paavali ja Pietari ne itse asiassa taisteli Israelin puolesta hengellisillä sota-aseilla ja kävi tiukan taistelun itse asiassa ja antoi henkensä käytännössä, voi sanoa, että tietysti Kristuksen puolesta antoi henkensä ja voitti
voitti sen taistelun, koska säilytti uskon, näin mä uskon, että säilytti uskon ja voitti, vaikka Pietarikin kerrotaan, ja Pietarista ja Paavalista kerrotaan, että siellä keisari Neron vainojen aikaan, niin kärsi siellä marttyyri kuoleman, mutta samalla voittajana perillä jalon taistelun taisteli nämä miehet ja antoi näin meille myös esimerkin, mutta luetaanko tämä Pietari, miten Pietari julisti ja samalla siunasi Israelin kansaa. Tämä on ehkä saattaa olla yllättävää, että millä tavalla se Pietari siunasi kansaa, mutta tässä on tämmöinen apostolien teot 3. luku ja siinä tapahtui se aikaisemmin, että Pietari ja Johannes tämmöisen ramman paransi, tai Jeesus paransi Pietari ja Johanneksen kautta, tai Pietari sanoi, että hopeaa ja kultaa ei minulla ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nouse ja käy, ja tarttui hänen oikean käteensä ja nosti hänet ylös. Ja siinä olikin hyvä sitten todistaa sen jälkeen, ja tämmöisen todistuksen Pietari antoi siinä hetkessä. Apostolien teot 3. luku ja 13. jakeesta. Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin Jumala, meidän isiemme Jumala, on kirkastanut poikansa Jeesuksen, jonka te annoitte alttiiksi ja kielsitte Pilatuksen edessä, kun tämä oli päättänyt hänet päästää. Te kielsitte pyhän ja vanhurskaan ja anoitte, että teille annettaisiin murhamies, mutta elämän ruhtinaan te tapoitte, hänet Jumala on herättänyt kuolleista ja me olemme sen todistajat. Ja uskon kautta hänen nimensä on hänen nimensä vahvistanut tämän miehen, jonka te näette ja tunnette. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut hänen jäsenteensä terveyden kaikkien teidän nähtenne. Ja sitten Pietari jatkaa täällä, mä hyppään vähän 19 jakaiseen. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista ja hän lähettäisi hänet, joka on teille edeltä määrätty Kristuksen Jeesuksen. Tässä ehkä Pietari viittaa siihenkin Aaronin siunaukseen, että Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhan. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille. Niin siinä jo rukoiltiin sitä profetaalisesti, että kerran on tulossa tämä Messias voideltu, ja jonka kasvot saisi kirkastua, että se peite otettaisiin pois heidän silmiltään. Ja tässä Pietari sitä julistaa, että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista, että ne Kristuksen kasvot saisi kirkastua. Sitten jatkuu. Taivaan piti omistamaan hänet niihin aikoihin asti, jolloin kaikki jälleen kohdalleen asetetaan, mistä Jumalan ikiajoista saakka puhunut pyhän profeettaan sun kautta. Sillä Mooses on sanonut, profeetan minun kaltaiseni Herra Jumala on teille herättävä veljenne joukosta. Häntä kuulkaa kaikessa, mitä hän teille puhuu. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka ei sitä profeettaa kuule, hävitetään kansasta. Aika kova teksti Pietarilla oli. Ja sitten vielä jatkuu. Kaikki profeetat Samuelista alkaen ja kaikki järjestäjät, jotka puhuneet ovat myös ennustaneet näitä päiviä. Te olette profeettain ja sen liiton lapsia, jonka Jumala teki meidän isiemme kanssa, sanoen Abrahamille, ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuksi kaikki maan sukukunnat. Teille ensiksi Jumala on herättänyt poikansa ja lähettänyt hänet siunaamaan teitä, kun käännytte itse kukin pois pahuudestanne. Aika selkeä evankeliumi tuli siellä ja viittasi noihin vanhan testamentin kirjoituksiin, profeettoihin, miten ne on ennustanut ja miten tuo lupaus annettiin, että Abrahamin siemenessä tulee siunatuksi kaikki maan sukukunnat ja kertoo, että tässä on nyt Kristus, joka oli tuo Abrahamin siemen. Ja hänet kun otatte vastaan, niin ne siunauksen ajat tulee teille, mitä on ennustettu ja saatte sen pyhän hengen, joka on teille luvattu. Että teille ensiksi. Ja tätä julistettiin ensin vain etniselle Israelin kansalle ja myöhemmin Pietari sai sitten kehotuksen julistaa sitä myös pakanoille ja toteutui myös monia ennustuksia, kuinka se kansa
lisääntyy vielä ja kaikki kansat pääsee osalliseksi siitä siunauksesta. Tämmöinen vähän jännä teksti tähän alkuun. Ja me jatketaan tästä. Tuomas tulee vähän laulattaan tähän ja sitten Juha tulee jatkaa. Sitten saa Tuomaksen laulujen jälkeen sitten heti tulla siitä jatkaa. Niin näistä piti vielä sen verran sanoa näistä esitteistä, että näitä on taas lisää jaettavaksi. Juha ja Niko toi näitä ja näissä on nyt sitten tämmöinen QR-koodikin mukana, että kuka saa tämmöisen esitteen, niin voi sitten tuolla QR-koodilla katsoa ja näkee Nikon todistuksen sitten netistä myöskin. Mutta Niko tosiaan täällä paikan päällä, että voi kysellä vielä tarkemmin tästä tapauksesta. Laulamme keltaisesta laulukirjasta. Lauletaan kaksi laulua tähän ja näiden laulujen tehtävänä on varmasti myös vielä avata meidän sydämemme ja korvamme. Otetaan tämmönen kuin 110, nimesi Jeesus. Nimesi Jeesus. Ja tuin tuntaikun tuin.
Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolesta. Ja kiitos kaikille, jotka ovat olleet päättämässä siitä, että minut on tänne päästetty, kutsuttu, mitenkä se nyt sitten otetaan. Mutta kiitos, kiitos. Tuomaksen kanssakin meillä oli hyvä keskustelu puhelimessa tässä pari viikkoa sitten. Ja hänkin toivotti minut sitten keskustelijakin vielä tervetulleeksi. Mutta minulla on todella paljon asiaa, eli on Raamatun tunneista kysymys, ja minä kun en ole varsinaisesti evankelista, vaikka minua sillä nimellä paljon haukutaan, niin olen nykyään enemmänkin Raamattu opettaja, voisi sanoa näin. Mutta esittelin ihan lyhyesti sinulle, ja jos sinulla on mahdollisuus, niin sinä voit tehdä muistiinpanoja. En tiedä, onko paperia ja kynää teillä, jos siellä on Raamattu, voit seurata sieltä, mutta suurimman osan laitan tänne taululle nähtäväksi. Eli nimeni on Juha Norlampi ja tulen Kuortaneelta, ja vaimoni Maritan kanssa asutaan siellä, ja me olemme oltu naimisia yli 40 vuotta. Eli me ollaan hyvin vanhoja jo. Ja en kaksi aikuista lasta, tytär ja poika. Tytär elää tällä hetkellä Seinäjoella, on uskova perhe. Kaksi teiniässä olevaa lasta heillä. Poika asuu Tampereella, mutta yksin vielä, eikä ole herran omaa. Ja kuitenkin lohduttaa se, että molemmilla lapsillamme on hyvät ammatit ja pärjäävät sillä lailla hyvin. Itse olen tullut uskoon Putkassa, Seinäjoella Putkassa, 8. päivä lokakuuta 2004. Ja eli Putkaanhan joutuu hyvät miehet kaikkiaan yleensä. Eli tein pientä rikosta silloin ja sen takia sitten Putkaan laitettiin. Ja siellä sitten tuli valtava synnintunto ja Herra armossaan sitten kuuli, kun huusin häntä avuksi. Uskonvaraisesti sitten jättäydyin palvelutyöhön toukokuun ensimmäisestä päivästä lähtien 2006 vuonna. Eli siitä lähtien olen palvellut kokopäiväisesti Herraa. Ja ensimmäinen tehtävä, mikä Herra laski sydämelle ja antoi koetukseksi, oli 6-päiväinen evankeliointitapahtuman järjestäminen Kuortaneella. Ja siinä kaikki seurakunnat sitten ja uskovat oli mukana, jotka sitten halusivat olla. Ja siellä meillä oli 2 kertaa viikossa sitten kastajaiset siellä Kuortaneen järvessä ja käytiin vähän siellä niin kuin Johannes Kastajan tapaan pulpahtamassa. Vuonna 2006 alkoi myöskin Pietariin Venäjälle evankeliointimatkat. Niitä kesti pari vuoden aikana. Kävimme kodeissa evankeliumassa juutalaisia perheitä. Siellä sain nähdä, kuinka Jumala avasi heidän silmänsä, kun heille kerroin uskoon tulostani ja yksinkertaisesta evankeliumista. Kun sinne olin menossa, niin kalamiehen jutut kertoivat, että lähes kaikki tulee uskoon. Mä sanoin, no niin, että evankelista lisää. Mutta kun olin perillä ja katsoin, niin lähes kaikki tuli uskoon. 2 vuoden aikana näin meidän ryhmämme kanssa, mitä siellä oli kiertämässä, niin kymmenien juutalaisten kääntyvän messiaaseen uskovaksi. Vuodesta 2007 alkaen olen 2 vuoden aikana toiminut Suomessa eri puolilla myöskin tämmöisessä kansainvälisessä messiaanisessa raamattukoulussa, jossa pidettiin 10-12 päivän mittaisia leirejä juutalaisille, jotka tuotiin Venäjältä, Valko-Venäjältä, Ukrainasta, Baltian maista ja Israelista. Ja siellä näin myöskin, kun siellä palvelin parin vuoden, lähes 3 vuoden aikana, niin sen, että sen, että kuinka evankeliumin julistuksella peiteltiin heidän sydämeltänsä pois. Sitten myöskin sain armon myöhemmin käydä julistamassa evankeliumia Suomessa erinäisissä paikoissa, jossa oli holokaustista selvinneitä juutalaisia. Heidät oli kuljetettu Israelista tänne Suomeen. Ja siellä myöskin näin sen valtavan armon, että evankeliumi yksinkertaisuudessa avaa vielä holokaustista selvinneen 85-95-vuotiaan kuoleman rajoilla olevan vanhan juutalaisen sydämen. Oli kaikista koskettavimpia aikoja elämässäni. Keski-Suomeen sain kutsun syksyllä 2007 lähteä sinne palvelemaan ja siellä alkoi vuonna 2007 sellainen kotiseurakuntatoiminta, johon minut pastoroitiin. Eli toimin siellä 3 vuoden aikana ikään kuin pastorin tehtävässä. Me valittiin vanhimmat sinne ja se oli tämmöinen kotiseurakunnan tapainen toiminta Jyväskylässä eräässä helluntaiperheessä. Sitten 2011
jälkeen, kun jätin sen paikan, niin lähdin kiertäväksi sananjumistajaksi. Ja vuonna 2012 minut siunattiin Seinäjoen helluntaiseurakuntaa kiertäväksi sananjumistajaksi. Ja vuodesta 2017 alkaen olen toiminut Kuortanen helluntaiseurakunnan vanhinten kätten päälle panemisen kautta siunattuna kiertävänä sananjumistajan tehtävässä siinä kutsussa, minkä Herra on minulle antanut. Suomessa olen palvellut yli 50 seurakunnassa ja useissa kymmenissä järjestöjen ja yksityisten kristittyjen järjestämissä tilaisuuksissa Estissä yli 20 seurakunnassa ja Venäjällä, Ukrainassa ja Israelissa joitakin kertoja. Tämä tiedoksi tähän alkuun. Ja nyt me lähdemme sitten liikenteeseen tällä aiheella. Eli Israel, Jumalan kansa. Ja yritän mennä mahdollisimman nopeasti, koska meillä on tässä vain 30 diaa käytävänä ensimmäisessä osiossa. Tämä aihe on hyvin monimuotoinen ja se on hyvin monimutkainen. Ja aihe on aiheuttanutkin sen tähden monia erilaisia opinsuuntia ja näkemyksiä. Nyt kysyn tässä vaiheessa, näkeekö takapenkirivi siellä tämän tekstin? Hyvä. Näiden raamatutuntien tarkoituksena on pyrkiä ymmärtämään laajasti läpi raamatun, mitä Jumala tarkoittaa Israelilla. Huomaa, mitä Jumala tarkoittaa Israelilla. Ei se, mitä me tarkoitamme tai mitä me ymmärrämme. Mitä hän tarkoittaa omalla kansallaan, ketä siihen kuuluu, millä perusteella ja mitä varten Jumala on sen valinnut. Ja ehkä jotain muutakin tulee tässä esille, jos meillä tätä aikaa tässä sen verran on. Mutta nyt ensimmäiseksi varoituksen sana. Hyvä aloitus, eikö totta? Varoitukseni on se, että opetukseni voi poiketa yleisistä opetuksista, joita suurin osa täälläkin on kuullut vuosien varrella. Mutta kuuntele, rakas ystävä, avoimella mielellä, sillä perustelen kaiken raamatun teksteillä. Ehkäpä tänään jotain sellaista voit oppia, joka antaa sinulle uutta mietittävää tai vahvistaa aikaisempia ajatuksiasi. Ole sen tähden Berean juutalainen. Sillä Berean juutalaisten sanotaan, että nämä olivat jalompia kuin Tessalonikan juutalaiset. He ottivat sanan vastaan hyvin halukkaasti ja tutkivat joka päivä kirjoituksista, oliko asia niin. Eli kun menen täältä kahden raamatutunnin jälkeen aivan lopen uupuneena ja täysin täyteen pumpattuna Jumalan sanasta, niin muistele sitten, mitä opetettiin, ja sitten katsot kaikki kohdat raamatusta kotona. Tämä menee YouTubeen, eli se ensi viikolla jossain vaiheessa tulee Juhan Orlampi-nimiselle YouTube-kanavalle, ja sieltä voi sitten rauhassa käydä lävitse nämä kaikki asiat. Koska kukaan teistä ei pysty sen omaksumaan kaikkea, mitä tänään tulee teille puhumaan. Eli lähdetään liikkeelle Abrahamista. Eli Abrahamista, kun hänellä oli vielä tämä nimi. Mehän tiedämme, että Jumala kutsui Abrahamin ulos maasta ja kuljetti hänet Kanaanin maahan. Ja tästä lukee ensimmäinen Mooseksen kirja 12 luvut 1-5 jakeet seuraavasti. Ja Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat, ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat, ja sinusta tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Niin Abraham lähti, niin kuin Herra oli hänelle puhunut, ja Loot meni hänen kanssansa. Abraham oli Harranista lähtiessänsä 75 vuoden vanha. Ja Abraham otti vaimonsa Saarain ja veljensä pojan Lootin sekä kaiken omaisuuden, jonka he olivat kooneet, ja ne palvelijat, jotka he olivat hankkineet Harranissa, ja he lähtivät menemään Kanaanin maahan. Ja he tulivat Kanaanin maahan. Ja sitten sanotaan, että kun Abraham oli saapunut Kanaanin maahan, niin Herra sanoi siellä yhtäkkiä hänelle, että sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Kaiken kaikkiaan Jumala oli luvannut monia asioita Abrahamille. Hän oli luvannut, että hän tekee sinusta suuren kansan ja siunaa sinut. Henkilökohtainen lupaus. Teen nimesi suureksi ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Siunaa niitä, jotka sinua siunaavat. Kiroa ne, jotka sinua kiroavat. Sinusta tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Sinun jälkeläisillesi, eli siemenellesi, annan tämän maan. Ja siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki kansakunnat. Tämähän toimii hienosti. Minä vaan painelen nappia ja kaikki vaihtuu tuolla. Teemme sitten hyvää työtä. Elikkä
Nämä on tuttuja asioita. Meidän pitäisi olla kaikki nämä perusasiat tuttuja. Mä menen sen takia nopeasti eteenpäin. Päästään sitten sellaisiin kohtiin, mikä ei ehkä ole niin tuttua. Mutta kaikki nämä lupaukset Jumala uudisti myöskin Abrahamille, Iisakille, Jaakobille. Ja ne löytyy sieltä Raamatusta Iisakille. Jos haluat laittaa muistiin jotain, Iisakille nämä lupaukset ensimmäisen Mooseksen kirjan 26 luvusta 2-5 jakeesta. Ja myöskin ensimmäisen Mooseksen kirjan 26 luvusta ja 24 jakeesta. Jaakobille ne uudistettiin ensimmäisen Mooseksen kirjan 28 luvussa 13-15 jakeessa. Ja ensimmäisen Mooseksen kirjan 35 luvussa 9-12 jakeessa. Nyt tässä sanotaan näin, että Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille Jumala oli luvannut tehdä heidän jälkeläistensä luvun kuin tähdet taivaalla ja antaa heille Kanaanin maan Egyptin virrasta aina Eufrat-virtaan asti. Me tiedämme, että Jaakobin jälkeläiset joutuivat Egyptiin 430 vuodeksi ja siitä suurimmaksi osaksi olivat orjuudessa. Kunnes tuli aika, jolloin Jumala valitsi Mooseksen kansansa vapauttajaksi. Ja kun Mooses oli vienyt kansan ulos Egyptistä ja he olivat tulleet luvatun maan rajalle, niin silloin sillä hetkellä sanotaan 5. Mooseksen kirjan 10. luvussa 22 jakeessa. 70 henkeä oli sinun isiesi joukkoa, kun he menivät Egyptiin, mutta nyt Herra, sinun Jumalasi, on tehnyt sinun lukusi paljoksi niin kuin taivaan tähdet. Eli se lupaus, että kansan paljous tulee olemaan niin kuin taivaan tähtien lukumäärä, niin tämä tuli jo toteutettua silloin, kun he olivat luvatun maan rajalla. Me nähdään sitten myöskin Joosuan aikana, kun he menivät sinne luvattuun maahan, että kuinka Jumalan sana todistaa, että Jumalan lupaus myös maasta toteutui silloin. Joosua sanoo kirjassansa 21 luku 43 jae. Niin Herra antoi Israelille koko sen maan, jonka hän oli vannonut antavansa heidän isilleen. Ja he ottivat sen omaksensa ja asettuivat siihen. Olen matkan varrella, kun olen tässä parikymmentä vuotta pyörinyt, niin olen kuullut paljon sellaista sieltä täältä, että ne luvatut maan rajat eivät ole koskaan olleet niin kuin Jumala on luvannut. Mutta kun minä uskon vain Raamattua, anteeksi vain olen niin yksinkertainen, niin tässähän minulle ainakin lukee selkeästi, mitä Herra sanoi. Herra antoi Israelille koko sen maan, jonka hän oli vannonut antavansa heidän isilleen, ja he ottivat sen omaksensa ja asettuivat siihen. Saa sanoa aamen. Herra soi heidän vielä päästä rauhaan kaikkialla, aivan niin kuin hän vallalla vannoin oli luvannut heidän isillensä. Eikä yksikään heidän vihollisistaan kestänyt heidän edessään, vaan kaikki heidän vihollisensa Herra antoi heidän käsinsä. Ja sanotaan vielä 45 jakeessa, että ei jäänyt täyttämättä ainoakaan kaikista niistä lupauksista, jotka Herra oli antanut Israelin heimolle, vaan kaikki toteutuu. Jumalan uskollinen. Eli Jumalan antama lupaus koko luvatun maan alueesta täyttyi Joosuan aikana todistaa meille Jumalan sana. Halleluja! Sitten kun me katsotaan pikkusen tuota aluetta, niin kuningas Salomon ajalta Raamattu edelleen todistaa, että hänenkin aikanaansa tämä koko alue oli käytössä. Ensimmäinen kuningasten kirja 4.20 sanoo näin, ja Salomo hallitsi kaikkia valtakuntia Eufrat virrasta aina filistealaisten maahan ja Egyptin rajaan asti. He toivat lahjoja ja palvelivat Salomoa niin kauan kuin hän eli. Ja sillä hän vallitsi kaikkia Eufrat-virran sen puolesta maata, Tifsahista aina Gassaan saakka, kaikkia Eufrat-virran sen puoleisia kuninkaita, ja hänellä oli rauha joka puolelta ympäri. Niin, että Juuda ja Israel asuivat turvallisesti itse kukin viinipuunsa ja viikunapuunsa alla, Daanista Bersebaan asti, niin kauan kuin Salomo eli. Eli Salomon aikana hän hallitsi koko luvattua maata, laajimmillaan siellä Egyptin rajasta, Eufrat-virtaan saakka. Ja Egyptin rajanahan oli Egyptin virta tai Egyptin puroksi nimitetty paikka. On siellä varmaan yli 10 kertaa yhteensä vanhassa testamentissa mainitaan tämä. Sen paikan nimi tai joen tai puron nimihän on nykyisin Wadi el Arish. Sellainen löytyy, kun menet karttastosta katsomaan, Wadi el Arish nimellä. Ja myöskin Raamatussa puhutaan Egyptin virrasta tai purosta nimellä Sihor. Ja Sihor mainitaan siellä esimerkiksi Joosuan kirjan 13. luvussa ja 3. jakeessa.
Samoin Jeremian kirjan 2. luku ja 18. jae. Lisäksi tästä maan saamisesta kokonaan haltuunsa voidaan nähdä ensimmäisen kuningasten kirjan 8. luvussa 56. jakeessa, jonka luen täältä. Siinä sanotaan, että kiitetty olkoon Herra, joka on antanut levon kansallensa Israelille, aivan niin kuin hän on puhunut, ei ole jäänyt täyttämättä ainoakaan kaikista lupauksista, jotka Herra on antanut palvelijansa Mooseksen kautta. Nehemian kirjan 9. luvussa, myöskin 8. jakeessa, sanotaan näin, ja sinä havaitsit hänen eli Abrahamin sydämensä uskolliseksi sinua kohtaan, ja niin sinä teit hänen kanssaan liiton, antauksesi hänen jälkeläisillensä, kananilaisten, heittiläisten, amorilaisten, perissiläisten, jebusilaisten ja girgasilaisten maa. Ja lupauksesi sinä olet täyttänyt, sillä sinä olet vanhurskas. Ja myöskin 22 ja 23 jakeessa, jota nyt en lue ajan säästämiseksi, ja samoin psalmi 89-12 näissä kohdissa mainitaan näistä samoista asioista. Eli minä uskon aina vain pelkästään Jumalan sanaa, eikä kenenkään ihmisten höpinöihin, en edes omiin höpinöihin. Ole siitä myöskin tarkkana. Jos ei löydy Raamatusta, mitä minä höpisen, niin älä usko. Joo, eli maa oli annettu ikuiseksi omaisuudeksi. Mutta siinä pysymiselle Jumala oli Mooseksen kautta antanut selvät ehtonsa. Jos he noudattaisivat käskyjä, niitä oli vain 613. Tiedätkö, montako käskyä on meillä Uudessa liitossa? Tietääkö joku, montako käskyä on meillä Uudessa liitossa? Että koskaan laskee? 3000. Hui! Tuomoksella pastorilla pitääkin olla 3000 käskyä. Se on ehdoton vaatimus. Mutta meillä ihan tavallisilla on 1050 kuulema. Niissä on päällekkäisiä, eli niitä on 700-800 niitä. Niitä käskyjä, mutta enemmän kuin vanhassa liitossa, ajatelkaa. Oletko muistanut pitää kaikki käskyt? Etkö? Alapa nyt pitämään kaikkia käskyjä tarkasti, kun Uudessa liitossa on niin paljon käskyjä. Mutta tiedätkö, mulla on yksi semmoinen helpottava asia, millä lailla se onnistuu kaikista helpottavasti. Ei tarvitse kuin täyttää kaksi asiaa. Rakasta Herraa sinun Jumalasta. Kaikesta sydämestäsi, kaikesta mielestäsi, kaikilla voimallasi. Mikä se neljäs kohta olikaan? En enää muista. No niin, kaikilla mielessä. Mutta sitten, ja rakastaa lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Haikun helppoa täyttää kaikki laki ja profeetta. Kaikki käsky täyttyy, kun rakastat koko voimallasi, koko elämällesi, koko olemuksellesi Jumala. Ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Opit tietenkin rakastamaan myös itseäsi ensin, että osaat rakastaa lähimmäistäsi. No niin, näin täyttyy kaikki tämä Uuden liitokin laki. Eli jos olisivat kuuliaisia, saisivat elää maassa ja tulla siunatuksi. Mutta jos he olisivat tottelemattomia ja rikkoisivat käskyt, niin Jumala karkoittaisi heidät pois maastossa. Tämä on hyvin yksinkertaista, me olemme muistaneet tämän. Ja sen jo takia Israelin 10 sukukuntaa joutui noin vuonna 722 ennen Kristusta pakkosiirtolaisuuteen Assuriin. Ja jäljelle jäänyt Juuda ja Benjaminin heimo vuonna 605 ennen Kristusta siitä alkaen Babyloniaan 70 vuodeksi. Tämä Babylonian karkotus tapahtui siis neljässä osassa, eli 605 ensimmäinen ryhmä, 597 toinen, 586 kolmas ja vielä pikkuryhmä 581, kertoo Raamattu meille. Paluu Babyloniasta tapahtui sitten myöskin kolmessa erässä, 538, 458, 445 suurin piirtein. Kun tässä vielä katsotaan vähän Uuden liiton puolelle, niin tämä lopullinen rankaisu, sanotaanko näin, vielä näkyy siellä, että Jerusalemin sotien aikana ensimmäisessä juutalaissodassa 66-70 ja sitä seuranneen Bar Kokhban kapinan 132-135 aikoina suurin osa väestöstä sitten tapettiin tai karkoitettiin Rooman valtakunnan alueelle ja muualle. Kolmannessa Mooseksen kirjassa 26 luvussa ja viidennessä Mooseksen kirjan 28 luvussahan on ne annettu ne Moosekselle, Mooseksen kautta ne kuuliaisuuden siunaukset ja tottelemattomuuden kiroukset, mistä kansan piti ymmärtää, että miten tulee elää. Mutta pelataan eteenpäin, eli lupaus tästä maasta, palataan siihen, ja suuresta kansasta oli siis alun perin annettu Abrahamin, Iisakille ja Jaakobille. Ja nämä oli Jumala valalla vannunut ja tarkoittanut ikuisiksi lupauksiksi. Täällä ensimmäisen Mooseksen kirjan 17. luvussa, 7. jakeessa, Jumala sanoi näin, ja minä teen liiton sinun kanssasi ja sinun jälkeläisesi kanssa, sukupolvesta sukupolveen, iankaikkisen liiton, ollakseni sinun ja sinun jälkeläistesi Jumala.
minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi sen maan, jossa sinä muukalaisena asut, koko Kanaanin maan ikuiseksi omaisuudeksi, ja minä olen heidän Jumalansa. Eli Jumala lupasi olla kansan Jumala, ja Jumala lupasi myöskin, että hän antaa sen maan ikuiseksi omaisuudeksi. Mutta sitten hän sanoi Abrahamille, mutta sinä pidä minun liittoni, sinä ja sinun jälkeläisesi, sukupolvesta sukupolveen. Hän antoi ehdon. Syvä hiljaisuus, mutta sehän on koko ajan. Eli hän antoi ehdon. Mikä tämä ehto oli? Tämä on liitto sinun, minun liittoni sinun ja sinun jälkeläisten kanssa. Pitäkää se ympäri, leikatkaa jokainen miehen puoli keskuudessa. Eli ympärileikkauksen liitto. Ympärileikatkaa esinahkanne liha ja se olkoon liiton merkki meidän välillämme, minun ja teidän. Sukupolvesta sukupolveen ympärileikattakoon jokainen poikalapsi teidän keskuudessanne 8 päivän vanhana, niin hyvin kotona syntynyt palvelija kuin muukalaiselta, keneltä tahansa rahalla ostettu, joka ei ole sinun jälkeläisiäsi. Ympärileikattakoon sekä kotonasi syntynyt että rahalla ostamasi, ja niin minun liittoni on oleva merkitty teidän lihanne iankaikkiseksi liitoksi. Eli ympärileikkaus miespuolisten osalta 8 päiväisenä. Joku on kysellyt, että miksi naisia ei merkattu sillä lailla tai näin, niin minä sanoin, että en minä tiedä. Jos joku tietää, niin minä haluaisin kyllä kuulla. Mutta tämä oli miespuolisten lapsien osalta tämä ympärileikkaus. Mutta tässä sanotaan, että niin hyvin kotona syntynyt palvelija kuin muukalaiselta. Jumalan kansaa saivat olla tämän liiton perusteella kaikki, jotka ympärileikkasivat itsensä. Se on aika jännä juttu, jota me emme oikein usein muista tuota asiaa. Ja Raamatustakin me ohitamme. Eli hyvin kotona syntynyt palvelija kuin muukalaiset. Palaamme tähän lisää. Eli syntyperältään muutkin kuin Abrahamin jälkeläiset. Ja Jumala lupasi olla heidän Jumalansa. Mutta ympärileikkaamattomalle miehen puolelle sanotaan näin, jonka esinahan liha ei ole ympärileikattu, hävitettäköön kansastansa, hän on rikkonut minun liittoni. Hebreankielinen sana tässä hävittää, kavraht, on. Se viittaa sellaiseen liittosopimuksen katkaisemiseen Jumalan kanssa, joka johti ympärileikkaamattoman miehen erottamiseen Jumalan kansan yhteydessä. Ja lopullisesti ihan kaikista eroa Jumalasta hänen kuoltuaan. Sitä tämä hävitys tarkoitti, ellei hän tietenkin tehnyt parannusta. Eli ihan kaikkinen liitto kosketti kahta asiaa, ollaksensa Jumala tälle kansalle, ja toinen, että maa on ikuiseksi omaisuudeksi. Ja silloin täytyy täyttyä yksi ehto. Ympärileikkaus piti suorittaa. Ja siihen saivat tulla kaikki ihmiset, jotka halusivat liittyä tähän kansaan. Mennään eteenpäin. Kun Jumala kutsui kansansa ulos Egyptistä, niin silloin sanotaan, toisessa Mooseksen kirjan 12. luvussa 37-38, ja israelilaiset lähtivät liikkeelle ja kulkivat Ramseksesta Sukkotiin. Eli Ramses, Sukkot oli se ensimmäinen etappi Niilin suistossa, kaikissa idänpuoleinen joen haara. Sen länsipuolella todennäköisimmin oli tämä Ramseksin kaupunki. Ja sitten heidän piti mennä sen virran ylitse, että he pääsivät noin 30 kilometrin päähän Sukkotiin. Ja siellä sanotaan, että heitä oli noin 600 000 jalkamiestä, paitsi vaimoja ja lapsia. Ja kun me ajatellaan, että niillä oli aika paljon vaimoja ehkä kovin paljon, mutta myös niitäkin, mutta lapsia oli paljon. Niin jokut ovat laskeneet, että se on 2 miljoonaa se lukumäärä, ja jotkut ovat sanoneet, että joku on 3 miljoonaa. Ja joku on sanonut vielä enemmän, kuka sen tietää. Ja joskus teillä laskelmia niistä lihamääristä ja kaikista, niin mä ajattelin, että tuo atria, jossa vaimoni on töissä, että mainostan, niin se lihan tuotanto ei kyllä riittäisi niille. Että se on niin aikamoinen määrä, mitä ne tarvitsisi siellä vaelluksella. Että pitäisi olla useampi atria tekemässä heille jalostettua lihaa.
No niin, tässä mainostuksella. Mutta siinä sanotaan myöskin, että ja myös paljon sekakansaa meni heidän kansansa, sekä lampaita ja raavaskarjaa sekä laumat. Ja sitten kun he olivat matkanneet 3 kuukautta Egyptistä lähdön jälkeen, he olivat päässeet Siinain vuorelle. Siellä Jumala sanoi, jos te nyt kuulette minun ääntäni ja pidätte minun liittoni, niin te olette minun omaisuuteni ennen kaikkia muita kansoja, sillä koko maa on minun. Jos te kuulette minun ääntäni ja pidätte minun liittoni, niin te olette minun omaisuuteni. Ja sitten hän sanoi, ja te olette minulle pappisvaltakunta ja pyhä kansa. Sano nämä sanat israelilaisille. Eli Jumala esitti kutsun Egyptistä kutsumalleen kansalle, että se saisi olla hänen omaisuutensa ennen kaikkia muita kansoja. Siinä sisältyy jo lupaus tulevasta uudesta liitosta, että tämä omaisuuskansa-asia muuttuu jossain vaiheessa. Jos he kuulisivat hänen ääntänsä ja pitäisivät hänen liittonsa. Eli se oli selkeästi ehdollinen liitto, mikä Siinain vuorella tehtiin liittyen omaisuuskansa Israeliin. Israelin Jumalan kanssa silloin. Heistä tulisi silloin Jumalalle pappisvaltakunta ja pyhä kansa, palvelemaan Jumalaa erotettuina muista kansoista tätä tehtävää varten. Ja kun Mooses vei kansalle tämän ilmoituksen, niin mitä siellä kansa vastasi? Sanotaan, että kansa vastasi yhtenä miehenä ja sanoi, kaiken mitä Herra on puhunut, me teemme. Ja Mooses vei kansan vastauksen Herralle. Eli he kuulivat, että tämmöiset on liiton ehdot, että se vanha liiton ehto oli se, että ympärileikattua miehen puoli 8 päivänä, sitten uusi ehto oli se, että täyttäkää kaikki nämä käskyt. 613 käskyä, Mooseksa oli siellä, kato, ilouutinen. Ja kansa oli iloissaan, että jee, me täytetään kaikki, no on helppo juttu. Me halutaan tulla tähän liittoon, että on koskaan kuultu näin mahtavia sopimusehtoja. Eli he menivät ja sanoivat, että kyllä me kaikkia, mitä Herra käskee, että meidän tehdä, niin me tehdään. Eli Jumala teki Mooseksen kautta silloin liiton Israelin kansan kanssa. Ja silloin tästä kansasta tuli Jumalan omaisuuskansa, pappisvaltakunta, ja Jumala pyhitti eli erotti tämän kansan Siinain vuorella kuulumaan itselleen ja palvelemaan vain häntä, ja hän lupasi olla heidän Jumalansa. Tämä liitto vihittiin verellä. Sitä ei olekaan tuolla, anteeksi. No niin, katsokaa musta. Hebrealaiskirjeessä 9. luvussa ja 19.20 jakeessa sanotaan näin. Sillä kun Mooses oli kaikille kansalle julkilukenut kaikki käskyt, niin kuin ne laissa kuuluvat, otti hän vasikkain ja kauristen veren ynnä vettä ja purppuravillaa ja isopin ja vihmoi sekä itse kirjan, että kaiken kansan sanoen, tämä on sen liiton veri, jonka Jumala on teille säätänyt. Eli Mooseksen kautta tullut liitto vihittiin verellä. Ja kuten mä muistutan tässä nyt monia asioita takaisinpäin, koska nyt mennään koko ajan sitä kohden, mitä sinä et ole koskaan aikaisemmin kenties kuullut. Eli nyt Norolampi opettaa sinut jotain uutta voimatonta oppia, tai sitten harhaoppia, ja sinun pitää itse päätellä sitten, mitä se on. Raamatun tekstistä. Tämä mä varoitin tuossa alussa. Mä oon tuolla Savon puolella kyllä ollut paljon, että siellähän se vastuu siirtyy aina kuulijalle, mutta nyt ei ole sellaisesta kysymys, mutta nyt pitää olla pereän juutalainen. Meitä on kuulkaa syötetty monta kymmentä vuotta semmoisilla opetuksilla, että ne ei välttämättä kestä Raamatun tekstin tarkastelua. Me ollaan itse vaan huomannut sen. 20 vuoden aikana olen joutunut perkaamaan ihan hirveästi vääriä opetuksia omasta elämästä, koska mä oon vaan lukenut pääsääntöisesti tätä Raamattua. En tiedä kuinka monelle teille käy sitten tänä päivänä niin. Toivottavasti monelle. Hebrealaiskirjasta luettiin tämä, että se oli vedellä vihmottu tämä liitto myöskin. Niin aikaisemmin oli tämä 17. luvussakin ympärileikkauksen liitto, niin Jumala, mennäänpäs nyt takaisin tuohon vielä, koska mun täytyy saada tuo edellinen tuohon. Noin. Mä ajattelin, että pieniä virheitä tulee. Mä en ole kato harjoitunut tarpeeksi. Noin. Ja sitten vielä tuo ja tuo. Niin. Siellä ympärileikkauksen liitossa oli, että se piti olla se merkki. Ja tässäkin me nähdään, että myös muukalaisille, eli toisten etnisten kansojen jäsenille, on tämä tarjolla. Siellä oli paljon sekakansaa, ja tämä liitto tehtiin kaikkien kanssa, jotka halusivat siihen liittoon tulla. Myöhemmin me katsotaan vielä lisää.
Seuraavaksi parissa diassa katsotaan niitä ehtoja, mitä Mooses muistutti tähän liittoon tulevilta. 5. Mooseksen kirjan 7. luvussa, 6. jakeessa ja eteenpäin. Siellä lukee näin, sillä sinä olet Herralle Jumalallesi pyhitetty kansa. Herra sinun Jumalasi on valinnut sinut omaisuuskansaksen ennen kaikkia muita kansoja, mitä maan päällä on. Ei Herra sen tähden ole mielistynyt teihin ja valinnut teitä, että olisitte lukuisammat kaikkia muita kansoja, sillä tehän olette kaikkia muita kansoja vähän lukuisemmat, vaan sen tähden, että Herra rakasti teitä ja tahtoi pitää valan, jonka hän oli vannonut teidän isillenne, niin Herra vei teitä pois väkevällä kädellä ja vapahti sinut orjuuden pesästä Faaraon Egyptin kuninkaan käsistä. Ja tiedä siis, että Herra sinun Jumalasi on Jumala, uskollinen Jumala, joka pitää liiton ja on laupias tuhansiin polviin asti niille, jotka häntä rakastavat ja pitävät hänen käskynsä. Huomaa. Tämä on ehdollinen liitto. Monta kertaa nyt toistan tätä asiaa. Herra pitää liiton ja laupias tuhansiin polviin asti niille, jotka häntä rakastavat ja pitävät hänen käskynsä. Noudata siis. Ei. Mutta kostaa sille, joo, hyppäsin väärälle rivelle. Mutta kostaa sille, joka häntä vihaa ja hukuttaa hänet. Hän ei vitkastele, vaan kostaa sille, joka häntä vihaa. Noudata siis näitä käskyjä, niitä käskyjä, säädöksiä ja oikeuksia, jotka minä tänä päivänä sinulle annan ja pidän ne. Jos te tottelette näitä säädöksiä, noudatatte ja seuraatte niitä, niin Herra sinun Jumalasi pitää liittonsa ja on laupia sinulle, niin kuin hän valalla vannoin sinun isillesi luvannut. Eli aika selvästi Raamattu meille osoittaa tämän, että Mooseksen kautta tullut liitto kansan kanssa, joka käsitti, että tämä kansa tulee Jumalan omaisuudeksi, eli omaisuuskansaksi, pappisvaltakunnaksi ja pyhäksi heimoksi, on täysin ehdollinen, riippuvainen siitä, kuinka kansa menettelee. Ja sitten jatketaan 5. Mooseksen kirjan 26.18 viimeisissä puheissa, mitä Mooses piti ennen kuin hänet otettiin pois. Siellä sanotaan, ja Herra on kuullut sinun tänä päivänä julistavan, että sinä tahdot olla hänen omaisuuskansansa, niin kuin hän on sinulle puhunut, ja noudattaa kaikki hänen käskyensä, että hän asettaisi sinut korkeammaksi kaikkia luomiensa kansoja. Jumala oli tahto asettaa Israeli korkeammaksi kaikkia muita kansoja. Ylistykseksi, kunniaksi ja kiitokseksi, että olisit Herralle, sinun Jumalallesi pyhitetty kansa, niin kuin hän on puhunut. Ja sitten sanotaan vähän eteenpäin, 5. Mooses 27.9. Ja Mooses ja leeviläiset papit puhuivat kaikille Israelille sanoen, ole hiljaa ja kuule Israel, tänä päivänä on sinusta tullut Herran Jumalasi kansa. Kuule siis Herraa Jumalasi ja noudata hänen käskyjensä ja ohjeitansa, jotka minä tänä päivänä sinulle annan. Ja sitten sanotaan vielä 5. Mooseksen 28. luvussa 1. jakeessa. Jos kuulet Herran sinun Jumalasi ääntä ja pidät tarkoin kaikki hänen käskynsä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, niin Herra sinun Jumalasi asettaa sinut korkeammaksi kaikkia kansoja maan päällä. Herra korottaa sinut hänelle pyhitetyksi kansaksi, niin kuin hän vallalla vannoin on sinulle luvannut, jos sinä noudatat Herran sinun Jumalasi käskyjä ja vaellat hänen teitänsä. Koko ajan tulee esille tämä ehdollisuus kaikessa. Jos, niin silloin tapahtuu näin. Nyt katsotaan vielä sitten tämmöistä valaliittoa, jonka Mooseksen kautta Jumala teki kansalle, kun he olivat juuri menossa sinne Jordanin ylitse. He olivat luvatun maan kynnyksellä. Tämä tapahtui juuri ennen sitä Moabin arolla. Ja täällä sanotaan 5. Mooseksen kirjan 29. luvussa 1. jakeessa. Nämä ovat sen liiton sana, jonka Herra käski Mooseksen tehdä israelilaisten kanssa Moabin maassa, sen liiton lisäksi, jonka hän oli tehnyt heidän kanssaan Horebilla. Eli Siinain vuorella on tämä Horeb, ja siellä tämä kansan kanssa tehty liitto solmittiin, jossa kansalle annettiin ehdot, että jos te nämä haluatte täyttää, niin te saatte olla hänen omaisuuskansansa ennen kaikkia muita kansoja, ja teidän täytyy ympärileikata miespuoliset henkilöt ja sitten olla käskyille kuuliainen. Ja nyt sitten tehtiin valaliitto sen lisäksi.
10. jake sanotaan, että seisotte tänä päivänä kaikki Herran, teidän Jumalan edessä, teidän päämiehenne, sukukuntanne, vanhimpanne ja päällysmiehenne, kaikki Israelin miehet, teidän lapsenne ja vaimonne sekä muukalainen, joka on leirissäsi, joka puun hakkaajasi ja veden kantajasikin, käydäksenne Herran teidän Jumalanne liittoon, siihen valaliittoon, jonka Herra sinun Jumalasi tänä päivänä tekee sinun kanssasi, että hän tänä päivänä korottaisi sinun kansaksensa ja tulisi sinun Jumalaksesi, niin kuin hän on sinulle puhunut ja niin kuin hän on vannonut sinun isillesi, Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille. Eli ympärileikkaus ja nyt sitten Siinain vuorella Horebilla sekä nyt Moabin adolla vielä sanottiin, että käskyt kun pitää, niin näillä ehdolla pääsee omaisuus kansaksi. Ja nyt huomaamme se selkeämmin vielä. Teidän lapsenne ja vaimonne, kaikki Israelin miehet, teidän lapsenne ja vaimonne sekä muukalainen, joka on leirissäsi, jopa puun hakkaajasi, veden kantajasi, kaikista raskaampia töitä tehneet kaverit, jos ne halusi, kaikki sai tulla käydäksenne Herran teidän Jumalan liittoon, siihen valaliittoon, jossa hän korottaisi sinut kansaksensa ja tulisi sinut Jumalaksesi. Eli meidän täytyy pikkuhiljalleen alkaa sitä ottamaan vastaan, että mitä siis oikeasti Jumala näki Israelilla. Ketkä saivat tulla siihen mukaan, millä ehdoilla ja mikä on sen tarkoitus alusta asti. Että se ei koostunut pelkästään etnisestä, puhtaasta Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin jälkeläisten siemenestä. No täällä on edelleen lisää ankaraa tekstiä, mennään nopeasti se eteenpäin. Se on 5. Mooses 29, 18 jakeesta eteenpäin. Ja siellä vain tuodaan, tuotiin se asia esille näköjään, että 21, että siellä ei saa kääntyä pois Herrasta palvelemaan muita jumalia, ettei kukaan paatumuksessaan, sydämensä paatumuksessa vain sano, että minun käy hyvin, vaikka vaellankin tässä paatumuksessa. Herra uhkasi erottaa hänet kaikista Israelin sukukunnista, jos näin tulee käymään. Ja nyt katsotaan, että kun me laajennamme nyt horisonttia, eli otetaan semmoinen lintuperspektiivi tuolta ylhäältä ja me katsomme tätä kaikkia höpinä, mitä Norolampi on puhunut tähän mennessä ja ne on pysynyt puolellakaan kärryllä. Niin nyt katsotaan, että mitä Jumalan kansa näyttää tällä hetkellä. Eli Jumalan kansaan, eli Israeliin, eli omaisuuskansaan kuuluivat tässä vaiheessa ne, jotka Jumala oli kutsunut ulos Egyptistä ja jotka oli tulleet liittoon, uuteen liittoon, tai tulleet liittoon hänen kanssaan. Ja siinä oli ympärileikkaus, erottautuminen, pyhitys ja kuuliaisuus ehtoina. Nyt Israeli muodostui suurimmaksi osaksi 12 Jaakobin jälkeläisestä, niistä sukukunnista, eli lihanmukaisista jälkeläisistä, jotka täytti liitolle asetetut ehdot. Huomaa, Abraham, Iisakin, Jaakobin jälkeläiset eivät automaattisesti päässeet liittoon, vaan heidänkin täytyi noudattaa ja asettua niiden ehtojen alaisuuteen. Ja vain pieni jäännös muista kansoista silloin kuului samojen ehtojen kautta Jumalan kansaan, eli Israeliin, eli omaisuuskansaan. Ja se näyttää tältä. Israel, Jumalan kansa, ulos kutsuttujen joukko. Abrahamin, Iisakin, Jaakobin jälkeläisistä, suurin osa. Pieni osa muukalaisista. Kun me mennään katsomaan tätä eteenpäin, niin kun Jumala oli valinnut tämän kansan tällaisella koostumuksella, itselle hän alkoi kollektiivisesti kutsumaan sitä myös eräällä toisella nimellä. Eida. Oletko huomannut Raamatusta? Jos luet hebrean kielistä Raamatusta, niin olet, mutta kuinka? Me varmaan ei kukaan ole semmoisia viitsineet lukea, en minä ainakaan. Eli tämmöinen uusi nimi ilmestyy Raamatussa.
Ja ensimmäisen kerran Jumala puhui tällä tavalla kollektiivisesti eli yhteisöllisesti Israelin kansalle silloin, kun Jumala oli päättänyt vapauttaa tämän kansan Egyptin orjuudesta. Silloin Jumala sanoi, puhukaa koko Israelin kansalle, Eidav, ja sanokaa, tämän kuun 10. päivänä ottakoon kukin perheen isäntä itselleen karitsan, yhden karitsan joka perhekuntaa kohti. Tässä Jumala asetti pääsiäisen vieton kansalleen. Tässä jakeessa 12.3 on esiintynyt ensimmäisen kerran siis tämä Eidav-sana, joka tarkoittaa yhdessä koolle kutsuttu joukko tai yhdessä toimiva ryhmä. Hebrean kielen sanasta Eidav tulee siis tällainen ymmärrys. Yhdessä koolle kutsuttu joukko tai yhdessä toimiva ryhmä. Eikö kuulosta hienolta? Vähän niin kuin kuulostaa teikäläisiltä. Kannuksen kotiseurakunnan väki on yhdessä koolle kutsuttu joukko, joka toimii yhdessä ryhmänä. Minulla on tämmöisiä Raamatun ohjelmia, vaikka kuinka paljon ja kaikenlaisia netistä löytyy ja näin poispäin. Niin käytän sellaista muun muassa kuin Eastward, eli Eastward. Niin sen mukaan tämä sana esiintyy vanhassa testamentissa 149 kertaa. Niistä 124 kertaa se on englanninkielisessä käännöksessä käännetty congregation. Eli se tarkoittaa seurakunta. 13 kertaa se on käännetty company, eli yhteisö tai joukko. 9 kertaa assembly tai assemblies monikossa, joka tarkoittaa kokoontumista tai seurakuntaa. Ja 3 kertaa muussa merkityksessä. Eli Jumala alkoi kutsumaan tätä Israelin kansaa nimellä Eidav, joka sai nimityksen seurakunta. Raamattu kansalle käännös, kenellä on? Kun katsot siitä, toinen Mooses 12.3, niin siinä sanotaan, puhukaa koko Israelin seurakunnalle. Eikö voi? Ja Biblia kääntää sen myöskin samalla tavalla. Sitten jakeessa 6. Sanotaan näin, ja pitäkää siis se karitsa, joka sieltä otettiin, pitäkää se tallella 14. päivään tätä kuuta, silloin Israelin koko seurakunta teurastakoon sen iltahämärässä. Englanniksi the whole assembly of the congregation of Israel. Ja tästä tämä congregation-sana on Eidav. Eidav, Eidav, mitenkä se nyt lausutaankaan, en osaa hebreaa lausua. Se on se äskeinen sana, mutta siinä on toinen sana, toi assembly, eli se on kavhau. Tämä toinen sana, kavhal, niin sitä on käytetty 123 kertaa, josta 85 kertaa merkityksessä seurakunta. Tai 17 kertaa merkityksessä kokoontuminen tai seurakunta. Ja muussa merkityksessä sitten muutamia kertoja. Tässä suomenkielisessä ei paljastu, että täällä taustalla nämä molemmat sanat. Israelin koko seurakunta on vain suomennettu, joka on siis ihan oikein. Koko on tullut seurakunta voisi olla se oikeampi todistus. Mutta tämmöistä sanaa kollektiivisesti alkoi Jumala käyttämään tästä joukosta. Eidav, joka korosti siis ja tarkoitti, että yhdessä koolle kutsuttu joukko tai yhdessä toimiva ryhmä. Se korostaa erityisesti tämän Israelin, eli yhdessä koolle kutsutun ja toimivan joukon kollektiivista luonnetta Jumalan palveluksessa. Se tarkoittaa, että tämä yhdessä koolle kutsuttu ja toimiva joukko oli erityinen kansa, joka oli liitossa Jumalan kanssa, erottautuen muista ihmisistä ja kansoista, joka sisälsi siis tämän sanan pyhitys. Erottaa käyttöä, jotain erityistä käyttöä tarkoitusta varten, pyhitys eli erottaminen. Eidav viittaa myöskin yhdessä koolle kutsuttuun ja toimivaan joukkoon kansana tai ryhmänä, joka on kutsuttu olemaan Jumalan todistaja ja elämään ja palvelemaan hänen käskyjensä mukaisesti, mikä yhdisti heidät yhteiseen päämäärään ja tehtävään, joka siis ilmeni sanassa pappisvaltakunta. Muistutan edelleen, että tähän Israeliksi kutsuttuun joukkoon, jota alettiin kutsua myöskin sitten nimellä Eidav, eli seurakunta, siinä alusta alkaen liittyy ja kuului muidenkin kansojen jäseniä kuin Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin sukulaisia.
Sitten kun me katsotaan 12. luvun 19. jaetta, niin siellä sanotaan mielenkiintoisesti, että 7 päivän älköön hapanta taikina olko teidän taloissanne, sillä jokainen, joka hapanta leipää syö, hävitettäköön Israelin kansasta. Ja siinä on jälleen tämä Eidab-sana, olipa hän muukalainen tai maassa syntynyt. Tässä on määritelty, hävitettäköön Israelin kansasta. Mikä se on? Olipa hän muukalainen tai maassa syntynyt? Israelin kansaan, Israelin seurakuntaan kuului siis sekä luonnollisen perimän mukaan olevat että muukalaiset. Eikö mielenkiintoista? Mihinkään se normaali pyrkitään? Ei mitään hajua. Jumala kutsui Egyptistä ulos kutsuttua kansansa varsinkin Siinain Horebilla tekemän liiton ja Moabin arvolla vahvistetun vallaliiton kautta Israelin nimen lisäksi myös omaisuus kansakseen ja seurakunnakseen. Kansa, joka oli erotettu Jumalalle ja kokoontui yhdessä palvelemaan ja palvomaan Jumalaa, eli se Eidab-sana. Suomen kielessä Raamattua, kun katsotaan 3338, jota minä käytän eniten, niin siinä kirkkoraamatussa seurakunta-sana esiintyy vanhassa testamentissa 144 jakeessa. Uudessa testamentissa vain 119 kertaa. Tai jakeessa. Esimerkiksi vanhassa testamentista 2 jaetta, 2 Mooses 16 ja 10, ja kun Aaron oli puhunut tämän koko Israelin seurakunnalle, kääntyivät he erämaahan päin ja katso Herran kunnia näkyi pilvessä. Tai Nehemia 13.1, jolla sanotaan, sinä päivänä luettiin Mooseksen kirjaa kansan kuulen, ja siihen havaittiin kirjoitetun, että ammonilainen eikä moabilainen koskaan pääse Jumalan seurakuntaan. Kabhal on käytetty siinä. Jumalan seurakuntaan. Vanhassa testamentissa suomen kielessä kirkkoraamatussa muuta puhutaan Israelin seurakunnasta, israelilaisten seurakunnasta, Israelin kansan seurakunnasta, Herran seurakunnasta, Jaakobin seurakunnasta, Jumalan kansan seurakunnasta, Juudan ja Jerusalemin seurakunnasta, pakkosiirtolaisten seurakunnasta, Jumalan seurakunnasta, vanhurskasten seurakunnasta, pyhien seurakunnasta, kansan seurakunnasta, hurskasten seurakunnasta, hänen seurakunnastansa tai muuten vain seurakunnasta. 144 jakeessa. Onneksi ei lukenut kaikkia. Tältä näyttää nyt Jumalan kansa, Israel. Uloskutsuttujen joukko. Omaisuuskansa. Jumalan seurakunta. Mitä? Esau. Esau. Niin, sitä on vaan justiin, että se on isäkin ja Jaakobin jälkeläiset, mutta ei se ole Eidossa. No joo, se on muukalaisena tullut. Niin. Mm-hmm. Sitten voi olla. Joo. Mitäs se Teemu keskeyttää? Onko täällä tapana huudella penkistä? Halleluja, minä olen varautunut ollenkaan tämmöisen. No joo, nämä on ne tullut. Eli mikä oli Jumalan tarkoitus, kun hän erotti kansan itselleen? Jos te nyt kuulette, täällä oli noin. Eli tässä, katsokaa, ehto jos, niin silloin te olette nyt pappisvaltakunta ja pyhä kansa. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa omaisuuskansan määritelmää. Eli kun sinä kuulet, että Israelista on puhuttu, että se on omaisuuskansa, niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa vain ja ainoastaan nyt tätä. Ne on pappisvaltakunta ja pyhä kansa. Jumala erotti tämän kansan siis kuulumaan itselleen. Pyhitti sen. Toivon mukaan se kuulostaa jo sinulle hyvin tutulta, mitä sinulle ja minulle on tapahtunut. Koska kaikki tämä puhuu Uuden liiton meille ihmisille myös koko ajan. Hän otti kansan itsellensä kuulumaan itselleni, pyhitti sen. Ja kadosh-sana merkitsee pyhää, eli puhdasta, seremoniallisesti ja moraalisesti. Se myös kuvaa Jumalan täydellisyyttä. Jumalahan on vapaa kaikista virheistä, synnistä ja saastasta. Mutta tässä yhteydessä, kun tätä pyhityssanaa käytetään, se tarkoittaa kansan erottamista tiettyä tarkoitusta, tehtävää ja käyttöä varten. Ja kuten tästä tekstistä käy ilmi, niin tämän tehtävä on toimia pappisvaltakuntana, olla erillään kaikesta muista maailman kansoista ja ihmisistä tätä tehtävää suoritettaessa.
Kansan tehtävä oli kirkastaa Jumala muiden kansojen keskellä ja tuoda Jumalan kunnia, nimelle kunniaa. Ja kätkettynä tehtävänä hän oli siis siellä tietenkin tuoda lopulta Messias maailmaan, juutalaisen Daavidin suvun edustajana kaikkien vanhan liiton lupausten mukaisesti, jonka he tekivätkin, vaikka suurin osa ei edes tiennyt, että he sen tekivät, koska he ovat ottaneet vastaan Messiastansa kaikki. Näistä Jumalan kansalle kuuluvista asioista Paavali Uuden liiton puolella muistuttaa meitä roomalaiskirjan 9. luvussa 4-5 jakeessa. He ovat israelilaisia. Heidän on lapseus ja kirkkaus ja liitot ja lain antaminen ja Jumalan palvelus ja lupaukset. Heidän ovat isä ja heistä on Kristus lihan puolesta. Hän, joka on yli kaiken, Jumala, ylistetty iankaikkisesti. Aamen. Pyhä kansa, pyhitetty kansa. Ei tarkoittanut siis, että se kansa olisi ollut jollain tavoin suurempi muita kansoja tai parempi millään tavalla. Ja kerronpa tähän pienen koosteen, lyhyen koosteen, miten Israelin etninen pyhä kansa, se siemen, saastui matkan varrella. Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin jälkeläisten puhdas sukulinja alkoi sekoittua vanhan liiton aikana. Abrahamin aikana jo hänen jälkeläisensä menivät naimisiin muiden kansojen kanssa. Abraham itse otti orjattaren Haakarin ja sai pojan Ismailin, joka ei kuulunut liiton kanssa. Myöhemmin Iisakin poika Esau otti vaimokseen heettiläisiä naisia, jotka eivät olleet myöskään liiton kanssa. Sitten Jaakobin poika Joosef meni naimisiin egyptiläisen papin tyttären Asenatin kanssa. Joosefin kaksi poikaa Efraim ja Manasse syntyivät tästä liitosta. Heistä tuli kaksi Israelin sukukuntaa, mikä toi egyptiläisen veren osaksi Israelin kansa. Kun Israelit saapuivat Kanaanin maahan, Jumala kielsi heitä menemästä naimisiin kananilaisten kanssa, jottei heistä tulisi epäjumalan palvelijoita. Tästä huolimatta monet israelilaiset ottivat vaimoja kananilaisista ja muista pakanakansoista, mikä johti kulttuurilliseen ja uskonnolliseen sekoittumiseen. Kuningas Salomo otti muutaman vaimon. 700 vaimoa vain ja vähän 300 sivuvaimoa lisäksi ja eri kansoista. Mukaan lukien egyptiläisiä, ammonilaisia, moabilaisia ja heettiläisiä. Siis ihan esimerkillinen kaveri. Nämä liitot vaikuttivat merkittävästi siihen, että Israel kääntyi epäjumalan palvelukseen ja ne lisäsivät edelleen sekoittumista muiden kansojen sekaan. Israelin pakkosiirtolaisuus, Assyrian ensin, 722, ja Juudan pakkosiirtolaisuus, Babylonia 586, aiheuttivat merkittävää sekoittumista. Monet israelilaiset sulautuivat paikallisiin väestöihin ja vain osa palasi pakkosiirtolaisuudesta takaisin Israeliin. Lisäksi ne, jotka palasivat, olivat ottaneet muita vaimoja muista kansalaisista. Esrakin piti tulen kiven katkuisen saarnan siellä Esran kirjassa 9. luvussa. Ajatelkaa, kaikki sekakansa avioliitot purettiin. Vaimot ja perheenjäsenet, lapset, hän niin kuin laitettiin pois kansasta, menemään pois. Tällaisen Kannuksen kotiseurakuntakin voisi tehdä täältä esimerkkinä Suomen Sionissa sekakansat nyt ja kaikki. Kyllä me olisimme sitten iloisia siitä, eikö vaan. Mutta näin, Aleksanterin suuren valloitusten ja myöhemmän Rooman vallan aikana juutalaiset olivat kosketuksissa monien kansojen kanssa. Tämä edelleen lisäsi sekoittumista kreikkalaisten, roomalaisten ja muiden kansojen kanssa. Kaikkien näiden tekijöiden myötä Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin jälkeläisten puhdas sukulinja sekoittui ajan kuluessa, vaikka uskonnollinen ja hengellinen identiteetti säilyi kuitenkin monilla heidän jälkeläisillään. Tekninen tuki. Se vain sanoi, että se tapahtui. Halleluja, mikä usko täällä on. Kyllä on kerran kaikkea, mä tuun ajan sisällä vielä. Mielelläni uudestaan. Valitettavasti sitten me tiedämme, kun nämä kaikki oli tapahtunut, että tämä kansa ei ollut kuuliainen.
vaan se rikkoo jatkuvasti ja yhä uudelleen ja yhä uudelleen sille annettuja käskyjä ja laiminlöivät papilliset tehtävät Jumalansa edessä. Rangaistuksista, mitä Jumala joutui tekemään, kurituksista, karkoituksista huolimatta kansa luopui Jumalan palvelemisesta ja oppinus niskaisuudessaan rikkoi liiton. Tässä mennään Jeremian kirjaan, joka on äärettömän tärkeä tämän liiton rikkomisen ja uuden liiton kannalta. Jeremia 13.11 sanoi sille, niin kuin vyö liittyy miehen kupeisiin, niin minä liitin koko Israelin heimon ja koko Juudan heimon itseeni, sanoo Herra, että se olisi minun kansani, minulle kunniaksi, ylistykseksi ja kirkkaudeksi, mutta he eivät totelleet. Ja Jeremian kirjan 7. luvussa 22-24 jakeessa, jota en lue ajan säästämisen vuoksi, ja Jeremian kirjan 11. luvusta 1-10 jakeessa ja 16 jakeessa, ja hebrealaiskirjan 8 kertoo siitä, kuinka liitto rikkoutui ja tuli päätökseen. Mennään Jeremian kirjan 11. luvun 1-4 jakeisiin. Siinä sanotaan, sana, joka tuli Herralta Jeremialle, kuului näin. Kuulkaa tämän liiton sana. Eli nyt eletään siis sitä aikaa, yli 500 vuotta ennen Kristuksen syntymää, mutta jo pitkällä ollaan siellä liiton kansan elämän vaelluksessa. Ja silloin Jeremian kautta tulee tämä sana. Kuulkaa tämän liiton sanat ja puhukaa ne Juudan miehille ja Jerusalemin asukkaille. Sano heille, näin sanoo Herra, Israelin Jumala. Kirottu olkoon se mies, joka ei kuule tämän liiton sanoja, jonka minä sääsin teidän isillenne silloin, kun minä vein heidät pois Egyptin maasta rautapätsistä ja sanoin, kuulkaa minun ääntäni ja tehkää aivan niin kuin minä käsken teidän tehdä, niin te olette minun kansani ja minä olen teidän Jumalanne. Viittaus toisen Mooseksen kirjan 19. luvun 5. jakeeseen, joka on täällä ollut esillä. Siihen hetkeen Jeremia profeettana julisti Jumalan sanan, että muistatteko, nämä liiton sanat on silloin annettu. Ja sanoi Jumala, ja pidän valan, jonka olen vannonut teidän isillenne, luvaten antaa heille maan, joka vuotaa maitoa ja mettä, niin kuin se teillä tänäkin päivänä on. Ja minä vastasin ja sanoin, aamen, Herra. 3 jaetta eteenpäin. Mutta he eivät kuulleet. He eivätkä korvansa kallistaneet, vaan vaelsivat kukin pahan sydämensä vaatumuksessa. Niin minä tuotin heidän päällensä kaikki tämän liiton sanat, joita minä olin käskenyt heidän noudattaa, mutta joita he eivät noudattaneet. Mitä Jumala oli sanonut siis liiton tehdessänsä? Jos te tottelette näitä säädöksiä, noudatatte ja seuraatte niitä, niin Herra sinun Jumalansa pitää liittonsa. Ja on laupia sinulle niin kuin hän valalla vannoin on sinun isillesi luvannut. Mutta he eivät pitäneet liittoa. Jeremia 11.10. Israelin heimo ja Juudan heimo ovat rikkoneet minun liittoni, jonka minä tein heidän isiensä kanssa. Siksi hebrealaiskirjan kirjeessä sanotaan Uudessa testamentissa, 8:9, sillä he eivät pysyneet minun liitossani, ja niin en minäkään heistä huolinut, sanoo Herra. Varmasti me ymmärrämme, että kansa rikkoi liiton tarpeeksi kauan, niin Jumalakin tuli siihen pisteeseen, että hänkään ei enää huolinut siitä liitosta. Se tapahtui molemminpuolinen liiton lakkauttaminen. Jumala puhui tästä itsensä ja kansansa välisestä suhteesta myöskin aviomiehenä ja Israelista aviovaimoa. Ja kuinka Israel ja Juuda rikkoivat tämän avion. Tätä liiton rikkomista Jumala vertaa siis avioliittoon ja avion rikkomiseen. Jumala oli ottanut itselleen omaisuudeksi eli avioksi Israelin, joka sitten rikkoi avion ja Jumala antoi sille erokirjan. Tämä tarkoitti siis sitä, että 10 Israelin sukukunnan hylkääminen tapahtui kuningas Hosean aikana ja Assuurin pakkosiirtolaisuuden kautta se hajotettiin maailman ääriin asti vuodesta 722 alkaen. Jumala antoi tämän tuomion Israelin kansalle profeetta Hosean kautta, kun hän käski ottaa itselleen haudellisen vaimon ja kuinka Jumala kolmesti vahvisi tämän erikoisella tavalla 3 syntyvän lapsen ja heidän nimensä kautta.
ensiksikin Hoosia 1.4. Ja Herra sanoi hänelle, pane tälle ensimmäiselle lapselle nimeksi Israel, sillä vähän aikaa vielä ja minä kostan Israelin verivelat Jehun suvulle ja teen lopun Israelin heiman kuningaskunnasta. Israel oli poika ja se tarkoitti Jumala hajottaa. Toinen vaimo tuli toisen kerran raskaaksi ja vaimo tuli jälleen raskaaksi ja synnytti tyttären. Ja Herra sanoi Hoosealle, pane hänelle nimeksi Lo-Ruhama, sillä en minä enää tästä edes armahda Israelin heimoa niin, että antaisin heille anteeksi. Tyttö, lapsi oli tämä Lo-Ruhama, ja se tarkoitti ei armahdettu. Ja sitten syntyi vielä lapsi, jolle Herra sanoi, pane hänelle nimeksi Lo-Ammi, sillä te ette ole minun kansani, enkä minä tahdo olla teidän omanne. Tämä Lo-Ammi oli poika, joka tarkoitti siis ei minun kansani. Eikö väkevästi Jumala puhunut tässä Israelin kansalle Hoosean kautta, joka siis profetoi noin 755-710, mutta kuitenkin ennen sitä 722 vuotta, kun Israel joutui Assyrian pakkosiirtolaisuuteen. Tästä samaisesta asiasta myöhemmin Jeremia, profeetta Jeremia kertoo, samalla käy ilmi myös Juudan aviorikokset ja liiton rikkominen, Jeremian kirjan 3:6 eteenpäin. Ja Herra sanoi minulle kuningas Joosian päivinä, ja Joosia hallitsi Juudassa 640-609. Oletko nähnyt, mitä tuo Luopion vaimo Israel on tehnyt? Hän kuljeskeli kaikilla korkeilla vuorilla ja kaikkien viheriäin puitten alla ja harjoitti siellä haureutta. Ja minä sanoin sitten, kun hän oli kaiken tämän tehnyt, palaja minun tyköni, mutta hän ei palannut. Ja hänen sisarensa Juuda tuo uskoton näki sen. Ja minä näin, että vaikka minä olin lähettänyt pois tuon Luopion vaimon Israelin, juuri sen tähden, että hän oli tehnyt aviorikoksen, ja olin antanut hänelle erokirjan, ei kuitenkaan uskoton Juuda hänen sisarensa peljännyt, vaan meni ja harjoitti haureutta hänkin. Ja haureutensa huudella hän saastutti maan ja teki aviorikoksen kiven ja puun kanssa, ja kaikesta tästäkään huolimatta hänen sisarensa Juuda, tuo uskoton, ei palannut minun tyköni kaikesta sydämestään, vaan petollisesti, sanoi Herra. Juuda myös rikkoi avion, eli liiton Jumalan kanssa. Vaikka se oli nähnyt, että isosisko ikään kuin Israelin 10 sukukuntaa oli karkoitettu. Kuningas Joosian aikana hän oli tehnyt puhdistukset Jumalan palvelukseen ja palvontapaikkoihin, ja liiton uudistaminen oli tapahtunut. Mutta se oli kestänyt vain Juudan osalta Joosian kuolemaan asti. Mutta heti kun tuli uusi kuningas, kansa kääntyi jälleen epäjumalan palvelukseen. Sen tähden hän sanoi Jeremian kautta, että ei palannut minun tyköni kaikesta sydämestä, vaan petollisesti. Siksi Juudakin lähetettiin vuodesta 605 alkaen 70 vuodeksi Babyloniaan, sai kuitenkin tulla takaisin omaan maahansa, koska se teki parannusta. Ensin Nehemian kautta, kun Nehemia luki Jeremian kirjasta, että kansalla oli määrätty 70 vuotta, Nehemia meni polvillensa ja alkoi anelemaan Jumalan toteuttaa se sana, mitä hän oli Jeremian kautta puhunut. Sitten Esran, Nehemian aikana myöskin rakennettiin Jerusalemin muurit, kaupunki, temppeli tuli valmiiksi. Ja Juudasta ja Benjaminista, joka oli jäänyt, plus leviläiset, niin siitä oli tullut nyt Jumalan kansa, joka oli jäänyt asumaan Jerusalemin ja Juudan asuinalueella. Sitä kutsuttiin sen jälkeen nimellä Israel, ja se hoiti pappisvaltakunnan tehtäviä. Tämä vanha Israelin kuningaskunta, joka oli 10 sukukuntaa, se oli hävitetty. Eli pappisvaltakunnan ja omaisuuskansan muodostivat Juuda, Benjamin ja leeviläiset, ja joitakin osia 10 sukukunnan tähteistä. Israel oli tässä hetkessä saanut uuden sisällön. Tämä oli nyt kansan koostumus. Ennen 722 siihen asti oli ollut 12 Israelin sukukuntaa ja muukalaiset pieneltä osalta. Mutta nyt tämän jälkeen Israel, Jumalan kansa, omaisuuskansa, Jumalan seurakunta koostui vuoden 722 jälkeen Juudan, Benjaminin ja Leevin
sukukunnista, pieneltä osaltaan muukalaisista ja pieneltä osaltaan Israelin 10 sukukunnan tähteistä, jotka olivat jääneet maahan tai palanneet takaisin maahan. Varoitin, että on paljon tekstiä. Oletko vielä hereillä? Ei kukaan vastaa, kaikki nukkuu. Halleluja! Katsotaanpa Jeremian kirjasta tämmöinen pieni piirros. Jeremian kirjassa siis tulee esille uusi sana Israelista. Tuossa samoissa tuomioissa Jeremian kirjan 11. luvussa se 16. jae sanoo: vihreä öljypuu, ihana, kaunis hedelmäinen, sillä nimellä Herra sinua kutsui. Sitten sanotaan, että Herra odotti saavansa hyvää hedelmää, mutta se tuotti vain huonoja hedelmiä Israelin luopumuksen tähden. Ja Jeremia 11.16 sanoo: suuren jylinän vauhatessa hän sytytti sen tuleen ja sen oksat turmeltuivat. Näin, kun liitto rikottiin, Jumala rankaisi tätä Jumalan kansaa, Israelia. Ja tässä ilmoitettiin profetaalisesti se, että näin tulee käymään lopulta rikkoneelle Israelin kansalle, Jumalan kansalle, Jumalan seurakunnalle, öljypuulle. Jeesus kun tuli maan päälle, hän sanoi kansallensa, Matteus 21.33-46 vertauksessa, siellä 43 jakeessa, hän puhui vertauksessa viinitarhavuokraista. Ja hän sanoi: sen tähden minä sanon teille, Jumalan valtakunta otetaan teiltä pois ja annetaan kansalle, joka tekee sen hedelmiä. Mutta ajatelkaa Jumalan suurta armoa. Hän kaikelle tälle rikkoneelle kansalle, joka vuosisatoja taisteli Jumalan tahtoa vastaan, häpäisi Jumalan, ei kirkastanut hänen nimeänsä, vaan rikkoi jatkuvasti Jumalansa vastaan, hän silti vielä tarjosi armoa heille takaisin. Hän tarjosi sitä uuden liiton kautta. Kaikille tutut jakeet. Jeremia 31 luvusta 31 jakeesta eteenpäin. Katso, päivät tulevat, sanoi Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En sellaista liittoa kuin se, jonka minä tein heidän isiensä kanssa silloin, kun minä tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoo Herra. Vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimun kanssa, niiden päivien tultua, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämiinsä. Ja minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Hebrean kielen sana hadash, Jeremia 31.31, jossa hän sanoo uuden liiton. Käännetään parhaiten uusi tai uudistettu liitto. Jumala tuli Jeesuksen kautta tarjoamaan tätä uutta liittoa, tätä uudistettua liittoa sen kansan kanssa, joka oli rikkonut edellisen liiton. Siis Israelin ja Juudan heimojen, eli Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin luonnollisten jälkeläisten kanssa, Israelin jalon öljypuun oksien kanssa, jotka nyt siis olivat turmeltuneessa tilassa, koska Jumala oli vihassaan polttanut tuon öljypuun oksineen, kuten näin Jeremia 11.6. Nyt siis heille tarjottiin jälleen takaisin sitä asemaa, joka heille tarjottiin Mooseksen kautta Siinain Horebilla noin 1400 vuotta aikaisemmin. Heille Jumala profeetta Jeremian kautta ilmoitti, että uuden liiton kautta he saisivat olla jälleen minun kansani, ja hän olisi heidän Jumalansa. Ja tätä kansaa Jumala tulisi siis jälleen kutsumaan Israeliksi. Israelin heimo piti tämän lupauksen sisällänsä, jakeessa 33. Tämä oli siis kutsu tulla jälleen osalliseksi pappisvaltakunnasta, omaisuuskansasta ja sen jaloista tehtävistä. Tämä sama takaisin kutsu ja uudistushalukkuus Jumalan puolelta ilmenee myös monissa vanhan liiton profeettojen kirjoituksissa. Katsotaan vielä muutama dia, niin päästään sitten kahville.
Hosean kirjassa. Niistä oli meillä lainaus, jossa hän ilmoitti aikaisemmin kolmen lapsen kautta purkavansa sen liiton. Mutta israelisten luku on oleva niin kuin meren hiekka, jota ei voi mitata eikä lukea. Ja siinä paikassa, jossa heille on sanottu, te ette ole minun kansani, heille sanotaan elävän Jumalan lapset. Tämä on vaikea ymmärtää nyt tämmöinen asia, mitä mä yritän tänään näissä kahdessa raamatussa tuoda esille. Mitä tarkoittaa Israeli? Ja mitä raamatussa milloinkin tarkoitetaan sillä Israelilla, kun me luemme sanan Israel tai israelilaiset? Niin vanhassa liitossa kuin uudessa liitossa. Tässä Hosean profetiassa nähdään tämä uuden liiton lupaus tälle kansalle. Se oli hylännyt liiton ja sitä kutsuttiin nimellä Lo-Ammi, ei minun kansani. Mutta nyt Hosean kautta tulee lupaus, että heille sanotaan vielä elävän Jumalan lapset. Koska he saavat tulla takaisin liittoon, jos he tulevat ja ottavat vastaan Messiansa, ja silloin heitä kutsutaan jälleen israelilaisiksi. Me olemme suomalaisia. Me olemme kansa, etninen kansa. Israelissa on etninen Israelin kansa, mutta he kaikki eivät ole israelilaisia. Ja sehän on aikamoinen dilemma. Ja se heittää härän pöllyä meidän ajatuksissamme. Miten voi olla? No, toivon mukaan me ymmärrämme parin tunnin päästä lisää. He saavat tulla takaisin siis liittoon ja heidän lukunsa tulee olemaan jälleen kuin meren hiekka. Tämän hetken Israelin luku on 10 miljoonaa. Israelin valtion alueella etninen Israelin plus noin 10 miljoonaa, ehkä vähän vähemmän enää hajannuksessa. Mutta tämä meren hiekka, se kuvaa sitä todellisten israelilaisten lukua, jonka kuuluvat kaikki israelilaiset kaikista kansoista. Myös profeetta Jesaja ennusti tästä siunauksesta tulevan uuden liiton kautta Jesajan kirjassa 44 luvussa 3-5 jakeissa, jossa hän sanoo nämä tutulta kuulostavat sanat, sillä minä vuodatan vedet janoavaisen päälle ja virrat kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunaukseni sinun vesojesi päälle, niin että ne kasvavat nurmikossa kuin paikut vesipurojen partaalla, mikä sanoo, minä olen Herran oma, mikä nimittää itsensä Jaakobin nimellä, mikä piirtää käteensä Herran oma ja ottaa Israelin kunnian nimeksensä. Tässä me näemme, kuinka Jesajan kautta luvataan pyhän hengen, helluntaipäivän vuodatus ja uuden liiton tuleminen, ja siellä nähdään, että joka ottaa Israelin kunnian nimeksensä, joka sanoo, minä olen Herran omaa, joka kutsuu itseänsä Jaakobin nimellä ja piirtää käteensä Herran omaa. Häntä kutsutaan tähän uuteen liittoon israelilaisena. Apostoli Paavali kirjoitti tästä Israelin kunnian nimen saamisesta uuden liiton kautta Efesolaiskirjeen toisessa luvussa 11-13 jakeessa. Sanoi, muistakaa sen tähden, että te ennen lihanne puolesta pakana, hän puhuttelee meitä nyt, jotka olette saaneet ympärileikkaamattomien nimen niiltä, joilta lihan käsillä tehdyn ympärileikkauksen mukaisesti sanotaan ympärileikattuviksi, että te siihen aikaan olitte ilman Kristusta, olitte vailla Israelin kansalaisoikeutta ja vieraat lupauksen liitoille ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa. Mutta nyt kun olette Kristuksessa Jeesuksessa, olette te, jotka ennen olitte kaukana, pääset lähelle Kristuksen veressä. Tässä Jeesus sovitti sekä juutalaisen että pakana kansojen synnyt ristillä, ja hänessä meidät kaikki tehtiin yhdeksi uudeksi ihmiseksi, niin kuin jakeessa 15 sanotaan. Ja 19 jakeessa sanotaan, niin te ette siis enää ole vieraita ettekä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia ja Jumalan perhettä. Kristuksessa meidät kaikki liitetään yhdeksi Jumalan kansaksi, Israeliksi. Ja me kaikki saamme kantaa Israelin kunnian nimeä, kansalaisoikeutta ja saamme kutsua itseämme Herran omaksi, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia. Tätä uusi liitto merkitsee. Koska uusi liitto tehtiin ainoastaan Israelin ja Juudan hiemon kanssa ja me olemme saaneet vain tulla osalliseksi, oksastetuiksi tähän samaan liittoon. Sitten Hosean kirjassa 2.19 sanotaan, ja minä kihlaan sinut itselleni ikiajoiksi,
kihlaan sinut itselleni vanhurskaudella ja tuomiolla, armolla ja laupeudella, kihlaan sinut itselleni uskollisuudella, ja sinä olet tunteva Herran. Tässä on uuden liiton puhetta. Toinen korintolaiskirje, se meni jo vähän eteenpäin. Toinen korintolaiskirje 11 ja 2 sanoi, sillä minä olen kihlannut teidät yhdelle ainoalle miehelle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyn. Hosea kirjoittaa kihlauksesta ja puhuu silloin uuden liiton sanoilla. Ja siellä 23 jakeessa sanotaan vielä, ja minä kylvän hänet itselleen tähän maahan, minä armahdan looruhamaahan. Eli ei armahdettua. Ja sanon Loamille, eli ei minun kansalleni, sinä olet minun kansani. Ja hän vastaa, minun Jumala. Tässä on uuden liiton lupaus. Tässä nähdään myös se lupaus, että Israelin maassa tulee asumaan uuden liiton Jumalan kansa. Roomalaiskirjeessä Paavali palaa tähän Hosea-ilmoitukseen. Katsotaan, kuinka Paavali tulkitsee selvästi näiden Hosean kirjan lupausten nyt toteutuvan uuden liiton kautta roomalaiskirjan 9. luvussa. 9.25, niin kuin hän myös Hosean kirjassa sanoi, minä olen kutsuva kansakseni sen, joka ei ollut minun kansani, ja rakkaakseni sen, joka ei ollut minun rakkaani. Ja 26 jakeessa, ja on tapahtuva, että siinä paikassa, jossa heille on sanottu, te olette minun kansani, siinä heitä kutsutaan elävän Jumalan lapsiksi. Mutta silloin sanotaan myöskin 27 jakeessa, mutta Jesaja huudahtaa Israelista. Vaikka Israelin lapset olisivat luvultaan kuin meren hiekka, niin pelastuu heistä vain jäännös. Ja nyt hän puhuu etnisestä Israelista. Ja hän sanoo myöskin roomalaiskirjan 11. luvussa 5. jakeessa. Samoin on nyt tänäkin aikana olemassa jäännös armon valinnan mukaan. Jumalan Israel, kuinka Jumala näkee kansansa? Se on eri asia, miten me ehkä aina ajattelemme. Aikaisemmin näimme myös, kuinka Jumala vertasi omaa ja Israelin välistä suhdetta avioliittoon. Ja kuinka se rikkoi sen liiton ja kuinka Jumala antoi erokirjan. Nyt profeetta Jesajan kirjan, Jesajan lupauksen kautta me päätämme tämän, menemme tauolle. Täällä on tämmöinen lupaus. Jumala puhuu uuden liiton kautta tulevasta mahdollisuudesta palata takaisin tähän avioliittoon. Jesaja 54.5. Sillä hän, joka sinut teki, on sinun aviomiehesi. Herra Sebaot on hänen nimensä. Sinun lunastajasi on Israelin pyhä. Hän, joka kaiken maan Jumalaksi kutsutaan. Sillä niin kuin hyljätyn, syvästi murheellisen vaimon on Herra sinut kutsunut. Nuoruuden vaimon, joka on ollut halveksittu, sanoi sinun Jumalasi. Vähäksi silmän räpäykseksi minä hylkäsin sinut, mutta minä kokoan sinut jälleen suurella laupeudella. Ylitse vuotavassa vihassani minä peitin sinulta kasvoni silmän räpäykseksi, mutta minä armahdan sinut iankaikkisella armolla, sanoo Herra sinun lunastajasi. Sillä tämä on minulle, niin kuin olivat Nooan vedet. Niin kuin minä vannoin, etteivät Nooan vedet enää tulvimaan ylitse, niin minä vannon, etten enää vihastu sinuun, enkä sinua nuhtele. Sillä vuodet väistyköön ja kukkulat horjukoot, mutta minun armoni ei sinusta väisty. Minkä minun rauhan liittoni horju, sanoo Herra, sinun armahtajasi. Jesajan kautta me nähdään tämä jälleen tämä vahva kutsu takaisin liittoon. Muista, että et ajattele itseäsi tänä päivänä kovinkaan paljon. Koska me olemme ihan tällaista hylkyväkeä, joka olemme saaneet suuren armon tulla tähän valtavaan Jumalan kansan liittoon, jonka Jumala alun perin solmi Mooseksen kautta Siinain Horebilla, jonka he rikkoivat, jossa kuului siihen aikaan Abrahamin, Iisakin, Jaakobin jälkeläisten suurin osa, jotka täyttivät liiton ehdot, ympärileikkasivat miehen puolikkaat ja muukalaiset, jotka halusivat tulla samalla ehdolle liittoon. Heitä kutsuttiin vanhan liiton aikana Jumalan kansaksi, Jumalan Israeliksi, öljypuuksi, Jumalan seurakunnaksi. Ja se liitto
rikottiin, se loppui, mutta armossansa Jumala antoi vielä yhden mahdollisuuden. Tarjosi kirjakäärää sopimusta samoille ihmisille, israelilaisille, juudalaisille. Tulkaa takaisin, minä kihlaan teidät. Tulkaa takaisin liittoon, saatte olla jälleen mun omaisuuskansani, saatte jälleen nimen israelilainen, saatte jälleen olla pappisvaltakunta. Näin ensimmäinen jakso päättyy. No niin, siinä tuli asiaa, tuli tuttia, pakettia, Raamatun sanaa ja varmasti tulee vielä lisää käyvää välillä vähän kahvilla siellä. Laulattaako tuon siunauslaulun tähän, niin kyllä me saadaan sitä kahviakin tässä ja kyllä me keretään, että se ei meillä varmaan niin kiirettävä, niin käyvää kahvilla ja jatketaan. Okei, nostaa ylös ja lauletaan siunauslaulun. Käy siunaamaan, käy siunaamaan, käy Jeesus siunaamaan. Sun lapsesi, sun tahtiasi, käy Jeesus siunaamaan. Aamen. Aamen. On tämmöistä tarjoutumista. Kyllä.